Terve! Mitä piipun jyssäjät? Tänään Pulkkinen Shooting Akademissa otetaan kantaa tiukkana käyvään piippupolemiikkiin. Pitkä piippu on aina pitkä, mutta lyhyelläkin piipulla pärjää. Pitkällä piipulla esiin vetäminen voi olla työn ja tuskan takana, mutta lyhyt voi tulla kuin ytimestä suoraan esiin. Pitkässä piipussa laukaus voi olla pelkkä tuhnu, lyhyessä uskomaton tömäys. Iso mies saattaa kantaa nappula piippua ja pikkumiehellä voi olla valtava arsenaali. Mikään ei estä kato. Näin on. Vastakkainen sukupuoli pitää molemmista. Tästä on tieteellistä näyttöä meidän rapusta minun ja Koposen Matinioista. No niin, ja nyt takaisin tähän haulikkoammuntoon. Saako kiekon eli blinin eli räiskäleen eli plätyn eli pannari? Oi! Nyt pitää pikkusen viilata pyssyä, niin kuin sanotaan. Tosta vähän, muutama sentti pois, se on siinä. Siellä. Mitäs täällä oikein puuhataan? Kato terve, mitä Bill, hei! Mitäs tässä? Täällä sohlataan pyssyä, eikö tuo haulikkorata? Kyllä tää haulikkorata ja mä oon tää paikan ratamestari. Hokkasen Janne. Kyllä, ja minä olen itse Pulkkinen. Kyllä, täällä annetaan aserasvan täristä tyylillä ja haulit pyssyn punastua komeasti. Eli vaikka pistää Janne mulle tuosta noin muutaman kiekon tuonne etunäyttämölle, mä annan hanaa. Ei, Pulkkinen, hei. Ei me tollasilla heittimeltä enää olla, mutta 100 vuoteen. Ei vai? Ei. Meillä on ihan nykyaikaiset ehkeet täällä, että eihän sulla ole varusteitakaan. Ei mulla ole varusteita, ei mulla ole mitään, mutta kato, nyt on todella kiire. Mä ymmärrän sua täysin, mutta meidän pitää nyt mennä, kato, huomenna ampumaan Soulin ja Koposen kanssa purkinammuntakisat vanhalle kaatopaikalle. Ja panoksena meillä on kuutama uinti Soulin tyttöystävän Helenan kanssa. Koponen aikoo voittaa kisan välittömästi ja uida kuutamossa Helenan kanssa käsipohjaa. Muuta ei osaa, mutta rakkaus voittaa aineen aina. Eikö ole näin? Kyllä näin on. Kyllä näin on, kato, mutta mun on pakko saada sihti kohdalleen nyt välittömästi tässä. No, kato hätää tuot, mun on vanha haulikko, silloin juurikaan ohi ammuttu. Jaha. Ja mä opastan sinut ampumaan, niin se voittaa 100% varmasti. Kyllä. No, paikka oli jo hyvä peli muuten, mutta kokeillaan sitäkin sitten. Kokeillaan. Kyllä, näin tehdään. No niin. No niin. Tänä poltetaan. Vai, tänne päin. Just niin. Niin. Tuossa on no suojaimet. Niin. Kiitos. Niin Pulkkinen, ne on kuulosuojaimet, ei munasuojaimet. Mä katonkin, että kuppi on pikku pieni. No, niin on. No. Panna tänne. No niin, ja siinä on haulikko. No niin. Tässäkö se on sitten? Ei, nyt käydään katsomaan, sun lasit on vähän. Hei, kuule. Pikkusen hävettää olla näin paljon renseleitä yllä tässä. Joo, mutta nää hienot. On. Se on hieno, mutta luuletko, että tytöt tykkäät mulla näin paljon? Kyllä. Ja 100% vaan. No. Laitetaan ase kiinni. No niin, nostetaan tuonne solisluun kuoppaan se pyssyn perä. Solisluun kuoppaan, kyllä. Just näin, vähän tohon katso. Noin ja poski kiinni, katso siihen. Poski kiinni. Täältä lähtee. Katso sieltä kiekkoon, kohdalla liipasinta ja liike jatkuu, se osuu aina. Kokeile siitä. Kiekko! Ohi! Mikä tässä mättää? Kyllä mä tiedän mikä tässä mättää. Mulla ei ole mielikuvaharjoitukset tonniksessa tällä hetkellä. No, nyt voi tehdä himassakin. Kyllä, mutta tämä toimii. Tämä seuraava talossa puutarhassa ja haulikkoradalla. Onko ihan varma? Kyllä on. Uskomaton tyttönen odottaa mua tuolla takatuupperilla. Me mennään kohta samalla perillä, kun kaksi mesikämmentä mahlatuksuisessa painissa, että heilahtaa. Kiekko! No se osu. Kyllä! Helvetin hyvät mielikuvaharjoitukset sulle. Kiitos. Olisiko sulla heittää 70 tässä vaiheessa? Oi, ei kuule. Paha, kun pitäisi ostaa Koposelle ja Saulille rantalelut, millä voi polskutella sillä aikaa, kun me Helenan kanssa uidaan kuutamossa. Me mennään kuin kaksi sammakkoa lammella, nahkamakkarat vastakkain. Heela yö! Uua heela natten! Kekko! Näin. Ja taas osu. Kyllä. Se olet kyllä helvetin hyvä ampuja. Kiitos Janne. Yhteispelillä tämä sujuu. Kyllä. No niin, nyt rupeaa toimimaan. Kyllä mä sanoisin, että Spereto on hyvä peli. Italiano toimii aina. Ai.